Oliks hauskaa? Vissiin joo. Nyt on joulu ohi ja työviikko taas alkaa ja mä tulin nyt vähän aikaisemmin, semmonen 1,5 tuntia ennen kuin duunit alkaa. Mä huuhtasen ton Crownin ja sitten sen jälkeen vaihan öljyt siihen. Oli mennyt snadisti pitkäksi toi öljyvaihtoväli. Tilattiin tänne työpaikalle Kainassa Rehakkagroupilta matala nostin, eli samanlainen minkälainen mulla on himassa. Paljon kätevämpi vaihtaa öljyt autoon ja renkaat näihin vaihtoautoihin esimerkiksi ja kaikkea muuta pientä hommaa. Ei oikeastaan muuta kuin talla ja auto ylöspäin ja suodatin vaihtoa ja öljyt vaihtoa ja sitä auto alas ja se on siinä. Tässä kun on vielä aikaa, niin mä ajattelin, että mä vielä imuroin tuon sisältä ja otan sitä auto pihalle ja sitten työhommia kimppuun. Niin se päivä vaan ehti vaihtuu ja mä tulin nyt aamulla toisella Crownilla, eli tällä kyseisellä mustalla. Ja siihen on sama rumpa edessä, eli pestää se ihan alkuun. Sitten mun pitää vaihtaa öljyt siihen ja sen jälkeen sisäputsia tehdä, eli imuroida lattiat ja pyyhkiä sitten koelaudat ja ovipahvit ja näin edespäin. Sen parissa sitten tää aamu ja tuli taas sen duuniin se 1,5 tuntia, tai itse asiassa kello 7, 2 tuntia ennen kuin työt alkaa, niin ehtii hyvin tekee siinä. Ei muuta kuin pesuu vaan. Mä en tosiaan käsipese ollenkaan, eli käytännössä mä tällä hetkellä vaan huuhtasen, koska noin kelit on kumminkin semmoista, että auto tulee helvetin paskaseksi saman tien. Tän moottori poikkeaa siihen toiseen, että tää on 2GR ja valkoisessa on 3GR-kone, eli siinä valkoisessa 3-litrainen V6, tässä mustassa 3,5 V6.
Mutta aika tuttu homma siinä mielessä, että aika sama kaava, ei mitään sen kummempaa eroa sitten näiden suhteen oo. Eli tässä on aika lailla samanlainen luukku tossa, muutamalla ruuvilla pois, ja sitten tuolta itse valutetaan öljy pihalle tuosta propusta. Sitten sama suodatin menee tähän. Sama mikä tuossa 3-litrasessa, niin sama tulee tähän 3,5-kaaseen. Tästä vaan uusi tiiviste tuohon ympärille ja sitten suodatin paikalleen. Öljyt vaihdettu autoa ja imuroitu sisältä ja pyyhitty pinnat ja on tältäkin osin sitten ready. Se on sitten taas 10 tonnin jälkeen uudestaan öljyä vaihto ja se on aika nopeat hommaa näihin. Nyt olisi viimeinen päivä tätä vuotta ja mä tulin ennen työpäivää taas tekee omiin hommiin. Mulla on tässä mukana, mulla on takana avaat eli olka-akselit siinä ja sitten tukivarsia. Ja niistä mä lähden ottamaan sitten noita puslia irti. Ja mulla ei ole mitään prässiä tässä niinku käytettävissä. Tälleen perinteisen keinolla ilman prässiä. Saan ne sitten kaikki irti. Meillä vähän aloittelin, mä otin muutamasta tukivarresta ja mä otan nyt loput. Niin saadaan ne sitten puhallettavaksi tonne elekolle ja pulveri maalattavaksi. Ja saadaan sitten noi tukivarretkin näyttävän näköiseksi, vaikka ne siellä auton alla onkin. Elikkäs tosta sivulta nyt näkee ton loven. Eli ton holkin verran on sahattu ja sit vaan koputtaa toi irti tosta. Noin, eli se on nyt koputettu siitä pois ja yhdestä tukivarresta on toi kyseinen pusla otettu pois. Joo, eli nyt on tosta ylätukivarresta helat pois, pallonivel pois, poikittaiset tukivarret sieltä, ne helat pois. Sitten kelkakannattimet, siitä on hellat pois. Sitten nämä navat mä irrotan tuosta myöhemmin ja sieltä sitten puslat pois ja laakerit pois. Siihen tarvii sitten prässiä. Mikäs päivä nyt on? Makeettipäivä. Mihin ostit se mervi? Hienoa, eikö se Joo. Me käytiin tuossa vähän aikaisemmin ampua omalta osalta raketteja jonkun verran ja tultiin nyt kotiin, laitettiin tuosta pienin nukkumaan. Tultiin Benkukaan nyt tähän pihalle ja mä voisin näyttää teille, että minkälainen on japanilainen hätäkolmio autoissa. Eli siellä tämmönen soihtu ja kurkataan, että miten tää soihtu sytytetään ja miltä se näyttää. Joissain on sitten semmonen itse ledi tai valo. Eli ei ole varsinaista semmoista soihtua. Ja mä kiitän, että olitte katsomassa videoita tänä vuonna ja toivottavasti myös ensi vuonna kans videoiden parissa. Ja tässä vaiheessa haluan kiittää erityisen paljon tästä kuluneesta vuodesta ja mennään ensi vuotta kohti vielä kovempaa. Ja tsekataan sitten, että minkälaista meininkiä on. Mutta korkataan tää vuosi vielä tällä. Kiitos. Hyvää uutta vuotta!